Streitsi, hyvää huomenta. Runkosarja on nyt käsitelty. Oli aikamoinen koettelemus. Jos kerron vähän päällimmäisiä fiiliksiä, miltä tuntuu nyt, kun kausi siirtyy siihen tärkeimpään vaiheeseen. No huomenta vaan kaikille. No joo, olihan siinä jos jonkinnäköistä tapahtumaa, että sanotaan se eka puolisko, niin siinä tapahtui aika paljon ja tuntui, että siitä on aika kauan aikaakin jo, kun se oli ajankohtainen, että tietenkin pelaajan näkökulmasta pelirytmin löytäminen oli vähän hankalaa ja ketjukoostumukset vaihteli paljon ja ylipäätänsä, että saatiin niin kuin jätkiä peleihin, niin siinä oli haasteita, mutta toisaalta siihen oltiin vähän jopa varauduttu. Tiedettiin, että sitten tulee kuitenkin haastava ohjelma ja sitten jos toista puoliskoa miettii, niin se oli aika tiivis paketti, paljon pelejä tätä oli lyhyen ajan sisällä. Ja mielestäni sitten ihan hyvin kuitenkin tuosta runkosarjasta selvittiin, että omat haasteensa, mutta peli näytti ajoittain tosi hyvältä ja nyt on hieno päästä sitten vääntämään. Latekin mainitsi eilen pelin jälkeen haastattelussa vielä sen vaikean jakson, mikä oli tuossa pari-kolme viikkoa sitten. Piditte ison palaverin. Kerro vähän, mikä vaikutus sillä oli, kun oikeasti nostettiin vähän kissaa pöydällä. No joo, tietenkin siinä oli niinku, tavallaan tämä tilanne niinku joukkueella ollut kuitenkin aika erilainen kuin mitä normivuodet, että ei ole hirveästi liikuttu missään, ei ole saanut käydä oikein missään ja sillä lailla niinku oltu varovaisia ja niinku omassa kuplassa koko ajan, niin jokainen sai vähän kertoa omia fiiliksiä ja mitä niinku, miltä tuntuu niin sanotusti, ja pistettiin kissa pöydälle ja sieltä tuli hyviä juttuja ja tavallaan niin kuin semmoinen yhtenäistyminen, mikä tuossa kauden aikana on ollut vaikeaa, kun siinä oli pätkiä, ettei nähnyt jotain jätkiä kuukauteen ollenkaan, vaikka ollaan samassa joukkueessa. Mutta se niin kuin yhteishenki ja semmoinen yhteispeli, niin sen niin kuin takia sitä pidettiin ja yritettiin palaverata, että saadaan paremmaksi hommaa. Ja tietenkin tavoitteena oli niin kuin se, että ollaan parhaimmillaan playoffeissa. Ja semmoinen puhuminen kuitenkin puhdistaa aina vähän ilmaa ja saa niin kuin jokainen tuoda mielipiteitään esille, niin se oli mun mielestä ihan hyvä juttu. Millaisessa iskussa joukkue nyt lähtee näihin tärkeimpiin peleihin? No kyllä, meillä mun mielestä on todella hyvä joukkue, että se ollaan näytetty tuossa matkan varrella ja se on aika paljon meistä itsestä kiinni, että mitä me saadaan itsestämme irti sitten ja mulla on ainakin hyvä luotto siihen ja näyttää siltä, että saadaan aika terveellä kokoonpanolla lähteä, niin se on aina tärkeä juttu näissä kevään peleissä, että meillä on laaja ryhmä ja nyt vaan saadaan itsestämme kaikki irti, niin tulos on varmasti hyvä. Nyt kun on hetken saanut sulatella tätä playoff-kevättä ja sitä ratkaisua, että Jokerit tosiaan on Venäjällä ja pelaa siellä koko ajan, niin mikä se fiilis on tuolla joukkueessa tästä asiasta? No joo, tietenkin toi runkosarja vasta päättyi tuossa, ettei hirveästi ole siitä keretty puhua, mutta aika normaalia arkea sinänsä, että meillä kuitenkin aika paljon vieraspelejä on kauden aikana ja pitkiäkin reissuja, että en mä siinä niinku sillai sen ihmeempää näe, että se olisi kuitenkin alkanut vieraskentällä ja täällä ei ole yleisöä ja se matkustaminen jää pois, niin vaikea sitten niinku sinänsä tähän tilanteeseen peilaa, mikä maailmassa on ja urheilussa on, niin en mä siinä hirveän negatiivista juttua näe, että kyllä me niinku saadaan olla ainakin yhdessä ja parantaa sitä meidän peliä, mikäli sitä tarvii ja varmasti tarviikin kuitenkin aina vastustajan mukaan vähän myös hiotaan, niin nyt on ainakin aikaa siihen. Ja viimeinen kysymys, Lokomotiv vai Dynamo? Aivan sama. En tiedä sit, mikä se tilanne on siellä, että se selviää ilmeisesti lauantai-kierroksen jälkeen ja katsotaan sitten, mikä on tilanne.